Aktiiviset sijoittajat väittävät, että osakepoiminta on paras tapa sijoittaa. Monet on voineet väittää myös, että yksinkertainen tämmöinen indeksointi on huono strategia tämmöisessä nykypäivän ympäristössä, koska osakemarkkinat on aina paikoittain vaarallisen kapeet, eli vain jotkut osakkeet pärjää. Tarkoittaa, en, että jotkut osakkeet pärjää siis todella hyvin ja suurin osa vain keskinkertaisesti, eli meille tulee tämmöisiä yksarvisia tai tämmöisiä tosi menestyksekkäitä osakkeita, jotka sitten määrää indeksissä tosi voimakkaasti. Eli poimimalla esimerkiksi juuri niin nämä huippu huippuosakkeet voisi päästä taas huipputuottoihin. Esimerkiksi on helppo hakea esimerkki Yhdysvalloista, jossa seitsemän osaketta, Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Microsoft, Nvidia ja Tesla, muodostaa lähes 20 prosenttia S&P 500 sen arvosta ja on olleet vastuussa lähes 90 prosentista tämän indeksin voitoista tänä vuonna. Ja S&P 500 on Yhdysvaltain 500 isointa yritystä. Ja tämä on siis tosi iso indeksi ja tässä on tosi isoja yrityksiä, eli että seitsemän osaketta tai seitsemän yhtiöä dominoi tätä, on Vai cair isso aí, é Aktiivisesti sijoittaja voi ajatella, että yksinkertainen tämmöinen indeksisijoittaja keskittyy pian liikaa just tämmöisiin pieneen määrään näitä osakkeita, jotka on ylihinnoteltuja. Esimerkiksi tämä Sellingson et Koon, OMX Helsinki 25 Jusits ETFn kuusi osaketta muodostaa 60 prosenttia rahaston omistuksista. Mutta johtaako indeksisijoittaminen sijoittaminen teidän hypetettyjen ja ylihinnoteltujen osakkeiden ostamiseen? Moi, mä oon Jussi Halme. Mahtavaa, että olet tullut katsomaan kanava. Jos saa pyytää, laita se on ainut asia, mitä mä sulta pyydän. Tietenkin jos tykkäät videosta, niin paina peukkua ylöspäin. Osakesalkun indeksointi on edullisen rahaston kautta on edelleen se paras tapa osallistua osakemarkkinoille suurimmalle osalle meistä. Indeksit sijoittamista on helppo kritisoida ja viitata vaikka johonkin 90-luvun loppupuolelle, jolloin tämä internetkupla eli IT-kupla ajoi näitä teknologiaosakkeita, kuten esimerkiksi Satama Interactive, Soneraa, Jippi Group ja Nokia ja esimerkiksi Amerikassa yhtiöitä kuten Apple ja Amazon moninkertaisiin näihin hinta-tulossuhteisiin ja markkina sitten nousi ennen näkemättömän korkeisiin arvostuksiin. Tämän jälkeen sitten markkinat romahti jyrkästi vuoteen 2002 asti. Jopa menestyneet yritykset, kuten siis nämä Amazon ja Apple, menetti sen 90 pinnaa arvosta. Ja sitten kumminkin oli tämmöisiä isoita ja vakaita toimijoita siihen aikaan, kuten Cisco, Intel ja Oracle, enääkin nämäkin menetti yli 80 prosenttia arvosta. Toinen jyrkkä lasku tapahtui sitten 2007-2008 finanssikriisin aikana. Mutta olisiko tuona aikana sitten indeksi epäonnistunut todella Tämä oikeastaan kaikki todisteet viittaa siihen, että ei. Vuodesta 1990 vuoteen 2009 Vanguardin tämä Bogle Financial Research Centerin mukaan tämmöinen laaja Yhdysvaltain osakemarkkinaindeksirahasto ylitti keskimääräisen aktiivisesti hoidetun osakerahaston lähes yhdellä prosentilla vuodessa. Osakemarkkinoiden kokonaisindeksi tuotti 8,42 prosenttia vuodessa 20 vuoden aikana, mukaan lukien siis tämä IT-kupla ja sitä seuranne, Huonot tuotot ja keskimäärin aktiivisesti hoidetun osakesijoitusrahaston toteutunut vuosituotto oli vain 7,53 prosenttia, ja 90-luvun 20 parasta aktiivista rahastoa alitti tämän indeksin yli kolmella prosenttiyksiköllä vuodesta 2000 vuoteen 2010. Ei ole mikään helppoa tai oikeastaan ei ole olemassa mitään keinoa ennustaa, että mitkä aktiiviset osakerahastot on parhaita osakepoimijoita. Salkunhoitajan palkkiot on ehkä ainoa tämmöinen luotettava kehitystä ennustava tekijä, että mitä alhaisemmat palkkiot, sitä korkeammat tuotot sijoittaja saa. Ja olennaisimmat nämä matalapalkkioiset osakerahastot on sitten näitä indeksirahastoja. Kilpailu on esimerkiksi ajanut Yhdysvalloissa osakemarkkinoiden osakerahastojen kulusuhteen lähes nollaan, ja Suomessakin sitten saa tätä Nordnetin muutamia näitä sisäänheittoindeksirahastoja nollan prosentin kuluilla, ja muita näitä myös indeksirahastoja muun muassa juuri Nordnetillä huomattavan halvalla. Nykyään on varmasti jotain yhtäläisyyksiä tähän 90-luvun lopun IT-aikakauden taloudelliseen ympäristöön, varsinkin näillä Yhdysvaltain osakemarkkinoilla. Nämä teknologiset innovaatiot lupaa muuttaa tätä meidän taloutta. Internet ja tekoäly mullistaa taas tapamme kommunikoida tänään, kuten silloinkin, ja, mutta tämä tapahtuu hitaasti. Vasta 2000 luvun alussa nämä tuottavuustilastot heijasteli sitä 90-luvun IT-kuplan liittyviä teknologian parannuksia. Ja nykyään tämä tekoäly sitten lupaa muuttaa kaikkea liikennettä, viihdettä, lääketiedettä, ihan kaikkea mahdollista, mutta nämä muutokset ei ole nopeita. Nämä osakekurssireaktiot, joissa oletetaan, että hyödyt tulee käytännössä ihan välittömästi, on todennäköisesti liioteltu. Ei ole epäilystäkään siitä, että Yhdysvaltain osakkeita arvostetaan yläkanttiin osittain juuri näiden tekoälylupausten Vuoksi. Ja tämä koko Yhdysvaltain markkinoiden suhdanne hintatuottosuhde on tällä hetkellä 30, mikä on selvästi yli tämän pitkän aikavälin keskiarvon, joka on enemmänkin jotain 10 ja 20 väliltä. Mutta tämä hintatuottosuhde kerroin oli yli 40 vuoden 2000 alussa, eli ennätyskorkealla. Ja seitsemän suuren amerikkalaisen teknologiayrityksen keskimääräinen tämä hintatuotto kerroin on tällä hetkellä noin 50, mutta Applen, Amazonin ja Cisco Systemsin markkinoiden suosikkiosakkeiden silloin 2000 vuoden alussa, niin tuotto kuulukerroin, anteeksi, hinta kautta tuottosuhdekerroin oli yli 100. Applen, Alphabetin, Metan ja Microsoftin keskimääräinen kerroin on tällä hetkellä siis hieman yli 30, mutta vaan ainoastaan NVIDIalla on tämä kolminumeroinen tuloskerro. Voi olla, että tämä hype tekoälyn lupauksesta on paisuttanut nämä kerrannaiset perusteettomiin korkeuksiin, mutta on myös ehkä mahdollista, että yksinkertaisesti tämä tekoälyllä on vain niin valtava potentiaali muuttaa tapaa, jolla me maailmassa esimerkiksi tehdään töitä tai kaikkea muutakin mahdollista. Tehokkaiden markkinoiden perusidea, jo ehkä se, että hinnat on aina oikeita. Itse asiassa ne on aika usein väärässä. Ja tehokkuus tarkoittaa, että tieto taas näkyy hinnoissa viipymättä. Ja nykyiset markkinahinnat sitten yhdistää tämän satojen tuhansien erilaisten sijoittajien yhdistettyä arviointa siitä, että mikä sen osakkeen hinta oikeasti on. On harvinaista, että tämmöinen yksittäinen rahastonhoitaja tekee oikeita vetoja markkinoita vastaan. Ja vaikka se tapahtuisi, se ei kestä. Yli 90 prosenttia aktiivisista salkunhoitajista ei onnistu voittamaan markkinoita 10 tai 20 vuoden aikana. Ei ole mahdotonta siis kumminkaan voittaa markkinoita, mutta jos sä oot aktiivinen sijoittaja, on todennäköistä, että sä alisuoriudut suhteessa indeksirahastoihin. Vuosien todistajat erilaisista markkinaympäristöistä vahvistaa tätä indeksoinnin viisauden. Ja jos päättää muuttaa salkku on markkinapainotuksia, voi tehdä sen paljon pienemmällä riskillä, jos tämä aktiiviset vedot, eli nämä uudelleen allokoinnit ynnä muut, tehdään laajasti indeksoidun ydinsalkun ympärillä. Mutta voidaan myös argumentoida, että aktiivisen sijoittajan ensisijainen tavoite ei ole välttämättä aina päihittää markkinoita tai indeksiä, vaan välillä tuottaa hyväksyttävää tuottoa matalammalla mahdollisella riskitasolla. Tässä mielessä tunteiden poistaminen päätösprosessista on ensiarvoisen tärkeää, tai sitten jos haluaa, niin aina voi myös toki tehdä sen, että haluaa, että joku muu ottaa riskiä sun puolesta. Iso sudenkuoppa on, että valtaosa indeksoijista on myös se tee-se-itsetyyppe, että ne tekee johdonmukaisesti sijoituspäätökset tunteiden perusteella. Jopa ammattimaiset rahastonhoitajat voi joutua siis samojen tunnepaineiden uhriksi. Sijoittajista tulee yleensä liian pelokkaita, kun ollaan pörssiromahduksessa tai ollaan lähellä sitä pörssin pohjaa, ja vastavuoroisesti sijoittajista tulee liian euforisia lähellä markkinoiden huippuja. Lyhyesti sanottuna, sijoittajat ei pysy sijoitusstrategiansa mukaisella kurssilla, mikä estää tämän Chuck Bocklen pitkään edistämää indeksointifilosofiaa toimimasta tehokkaasti. Oletusta, että älykkäät sijoittajat indeksoivat ja pysyvät kurssilla kaikkien markkinoiden näyttäjien erilaisten tunnevyöryjen ynnä muiden läpi, ei tule kumminkaan rahavirrat, eli se kuinka paljon rahaa virtaa markkinoille niin karhu kuin härkämarkkinoissa, eli niin kuin lasku- ja nousumarkkinoissa. Se itse asiassa osoittaa juuri päin vastasta. Indeksi Sijoittaminen ei ole ainoa tapa sijoittaa, mutta todennäköisesti monelle meistä se on edelleen se paras tapa, mutta ei pidä uskotella myöskään itsellensä, että se olisi mitenkään kauhean helppoa. Indeksisijoittaminen ei poista siis sitä laskumarkkinan tuskaa tai nousumarkkinan euforiaa, vaan niissä tilanteissa pitää pystyä edelleen hillitsemään itsensä sijoittajana ja muistaa tämä ajallinen hajauttaminen. Mahtavaa, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Me seuraavassa. Mä oon Jussi Halme. Moro!